Nyt reagoidaan livenä NHL 27 julkaisutraileriin ja nähdään, mitä uutta siinä uudessa NRissä on. Tämän live-yhteistyökumppanina toimii Ense Esports, Logitech G, jonka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Messissä myös Power, jonka Septersen PC mulla on käytössä. Messissä myös Red Bull, siellä se mini-jääkaappi komeilee. Red Bull antaa sivet. Mukana myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppanien tarjoukset löydät tuolta deskistä. 4 minuutin timeri ja me nähdään NHL 27 ensimmäistä kertaa. Mitä kaikille kuuluu? Kiva, kun olette täällä. Ja kertokaa hei suoraan, mitä te ootatte tästä uudesta NRistä. Mä laitoin tonne mun YouTube-postauksiin muutama päivä sitten kysymyksiä teiltä, että mitä te haluatte nähdä uudessa NRissä. Ja mulla itse asiassa on tässä nyt muutama kysymys ihan esillä. Tai tämmönen toive teiltä, niin mä näytän ne tähän. Mulla on tämmönen hieno tausta tässä. Jos ette ole nähnyt, niin Macklin Celebrini on siis kansikuva. Kansikuva tänään. Moro kaikille, moro. Kerrankin ajoissa, ainahan mä oon ajoissa. Sieltä on tullut, että hyvä, toivottavasti pelissä olisi valmentajan haasto, maalin edusta mähinät plus muut mähinät, tekoälyt parempia. No ainahan ne sanoo, että tekoälyt on parempia. Mä en ymmärrä tätä maalivahin haastokommenttia. Miksi te haluatte maalivahin haastot ja tämmöistä, kun pelin pitäisi aina laittaa niinku sen mukaan niinku tuomiot oikein? Niin mihin tarvitaan maalivahin haastoja? Haluatteko te, että peli niinku tahalleen tekee jotain tuomiot väärin, että voitte haastaa se? Mun mielestä en tykkää. First person kuvakulma olisi mielenkiintoinen, mutta toisaalta mitä sä katsot ympärille? Tuntuu, että siihen tarvisi jotkut niinku omat VR-lasit tai jotain. Tää oli hyvä. Uusi NR voisi tulla joka toinen vuosi, kun ei kerkeä vuodesta tehdä mitään kunnollisia uudistuksia tai parannuksia. Niin, no se on vähän. Mä oon ymmärtänyt, että EA siellä toimistolla joutuu joka vuosi keskittyä jonkin 1, 2, 3 isoon asiaan, riippuen kuinka iso, ja sitten nyt kun ei niillä ole vaan aikaa. Joka ikinä yllättävän pieni toimisto tekee näitä pelejä. Ai! Morjesta. Morjesta Joel, iso kiitos 2 eurosta. Tässä on muutama vielä tulos. Katsotaan paljon tuota timeria oli, ettei vahingoskaan mene. Sitten toi ohi. 2.30, vielä on aikaa boys. Täällä oli pari muutakin toivetta, tuon mä näytin äsken. Online franchise. GM Connected, joka oli siis NHL 14, online franchise on ollut niin kuin iso. Sen jälkeen kun se otettiin pois pelistä, niin yksi isompia toiveita. EAlla, saa nähdä. Sitten NCAA ja MM-kisat franchise ja Bia Prohu. NCAAhan tarvisi omat lisenssit. MM-kisathan on, EAlla on IHF-lisenssit. Niin mä en oikein mä en tiedä, miksi niitä ei tuotu franchise ja Bia Prohu. Olisi kyllä kiva nähdä. Jään kuluminen, areenan rakentaminen, uudet selostajat, maalivahtien paranneltu tekoäly. Massaan perustuvat taklaukset, joo, ymmärrän. Nyt oikeasti äijät. Joka ikinä äijä nyt! Ai. Perkele! Oskari, iso kiitos 1 eurosta. Mulle riittäisi, että ukot menevät vaihtoon pyydettäessä. No toi on aika hyvä. Hutti kuukausimaksuun alle, erikoinen ajatus. Eki olisi parempi. Mä kysyin Celebriini, mitä meidät kannesta, niin miettikää Tammenpää kannessa, siinä olisi aika hyvä. Trailerissa tullaan näkemään taas pari uutta tuuletusta ja varmasti joku lättysyöttö pää ja laidan kautta. Siis homman nimihan on se, että nämä trailerit on yleensä tosi yllättävän hyviä. Tai saa niinku hypeä aina. Kyllä trailereita osaa tehdä. Yksi hienommista kansikuvista, mitä mä oon nähnyt. Mä tykkään kanssa tosta Celebriinistä, varsinkin tosta Deluxesta. Mutta siinähän ne aika lailla oli. Come on chatti. Eikä nyt odotukset kauhean korkealla ole. Pieniä muutoksia todennäköisesti. Toiveita kyllä olisi runsaastikin. Niin, kyllä. Katsotaan, mitä ne on kehitellyt. Niin kauan kuin on, niin kuin mä sanoin, on nämä vuoden syklit, niin mä en oota mitään niin kuin massiivista. Mutta varsinkin pelillisesti viimeistä pari äijä nyt! Ai, mitä ihmettä, Jari? Eki on paras. Mitä? Mikä sieltä tulee Jari Huhtasaarelta? 20 €. Oliko 20 €? Kiitos, Jari. Come on. Saadaan vähän hypeä tännekin Watch Party. 30 sekuntia, niin mennään, boys. Onks täällä mitään ääntä? Kai täällä nyt äänet tulee sitten. Ei tää nyt voi vaan multa olla kiinni. 20 sekuntia. Noniin, otetaanko tää chatti pois? Laitetaan ihan full screeni. Näin, tää on aika hyvä. Tästä näette suurimman osan tosta. Näette vähän mitä toi lives toi. EANkin chatti sanoo samaan aikaan. 10 sekuntia. 9, 8. Tää on aina jännittävä hetki. 5, 4, 3, 2, 1. Tiididididi. Noniin, ääntä. Missä äänet on? Mä oon huolissani mun äänistä. Noniin. Real world arena atmospheres.
32 authentic team identities, a revamped broadcast package, and the launch of the highly anticipated online connected franchise experience. Welcome Online to game. NHL 27. Online game, I'm mutta Darren Payne, here presentaatio. alongside John Buccigross. And John, this is one heck of a year for us to be jumping into this play-by-play booth. No question, Darren. We've called a lot of games from the 32 rinks around the Jengi league. huutaa And it's true what they tuplavet-chatti. say, Tätä on two porukka ottanut arenas 12 and no two vuotta. teams are alike. For a closer look at what's coming in Oi, NHL oi. 27, let's bring in Mike Engelhart from the dev team for a No Mike, breakdown. oon tavannut Maikin paikalle. You know, from the moment you walk in on game day, No you're ikinä gonna näin voi see the tuplavet differences. EA-Sports chatissa. From pregame presentation to the biggest moments on ice, every arena is authentic to the city and the team that plays in it. Jokainen Team-specific areena landmarks and autenttinen. light shows, well, they give each rink that identity players are looking for. Crowds and Onko vihreä arenas react one-timer? dynamically to shifts in momentum, and those goal songs, when they go off, well, they're going to remind you exactly what rink you're in. No ei jumalauta. Oliko Sixseven On the tuulettu ice, sä rebuilt team playbooks give each team an identity based on how they attack, Every defend, team plays different. break out, Jokaisella and adjust tiimillä to on oma pressure. playbookki. Let's take a look at Carolina first, who uses a balanced forecheck to clog up exit lanes and force the defense to make decisions faster. Goal songs. Or Los Angeles, who likes to apply heavier net front pressure, creating screens, tips, and rebound chances for the forwards to capitalize on. A shared online competitive experience has been one of the community's biggest requests for a long time. Connected Franchise is here. Create a league with your crew, Tää on iso. customize Siis the tää on rules, ihan massiivinen. manage a roster, make the Online trades, game and settle mode. those rivalries. No matter how you want to play, Connected Franchise is Ihan built to erinäköinen make the league valikko. your own. As we continue building with the community, sign up for our community playtest and help shape the future of the mode. This is NHL 27. Live your team, control the game, shape your league. Tää on kyllä iso EAlle tää et jengi niinku, ne laittaa tää GM, online GM. Tästä on tosiaan jengi puhunut tosi paljon. Mä siis tiesin mä en vittinyt sanoa nyt tuossa äsken. Mä tiesin etukäteen mitä tulossa, mä en nähnyt tätä traileria ennen, enkä nähnyt mitään pelistä ennen. Alright. Mutta siinä, mitä mieltä? Eli online GM ja presentaatio, siinä on tämän vuoden jutut. Alright. Otas täältä täys naama päälle ja sit mä laitan chatinkin tähän näkyviin. Niin nähdään tosta noin, eli tosta toi chatti. Näin. Vihdoin, iso W. Mut joo, mä voin lukea. Mulla on tässä, mä olin siis EA Briefissä tästä näin, tästä pelistä. Mä voin kertoa nopeasti pari juttua. Tai käytännössä nyt kaiken uuden, koska nyt on sit tosi pieni lista. Nyt on tosi pieni lista. Eli Connected Franchise, tää on se mihin ne on panostanut. Se on siis tehty aivan alusta, se koko Connected Franchise, se online, että se ei ole niinku samanlainen kuin franchise-mode. Että se on niinku tehty ihan uudella pohjalla, uudella koodilla. Alright. Online GM-modessa, mä kerron nyt juttuja, mitä mä tiedän. Online GM-modessa, niin 3-32 online-pelaajaa. Se ei toimi niin kuin se vanha GM, missä pystyy olla botti-GMiä mukana. Vain ihmispelaajia voi olla yhdessä seivissä mukana. Eli jos sä teet 3 pelaajalla online GM, sit sulla on vain 3 pelaajaa mukana siinä kaudessa. Alright? Ja sä voit niinku kausia kustomoida vähän niin kuin haluut. Alright? Ja mä oon kyllä miettinyt, mä sanoin jo tässä vaiheessa, mä oon miettinyt, että mun on pakko saada joku liiga pystyy. Oikeasti 32 pelaajaa. Jos tää joukkue ei Mä kutsun voita, vaikka Suomen niin mä parhaat räjähdän. pelaajat pelaa 32 jengi Siis online luulen, että ne franchisea. tulostaulut Huikeet. muuttuu. NHL 27 ja haluan franchise pelaa sua vastaan ja toivon, että Suomen maalilaulu tulee. Nove, iso kiitos 10 kuukauden jäsenyydestä, come on. Joo, tulostaulut muuttuu. Kyllä, presentaatio muuttuu. Mutta okei, online franchise. Siinä on se ykkösjuttu. Ja sitten kaikki 32 hallia Nyt on oikeesti uudistettu. äijät. Joka ikinen äijä nyt! Kun tulee. Perkele! Joel Edits, iso kiitos Hei. 2 eurosta. Kauan, W. Sitten toinen juttu. Kaikki 32 hallia uudistettu. Oikeita maalilauluja, huutoja ja hallikohtaista tunnelmaa. Tossa vähän puhuttiinkin siitä. Eli messissä on ilmeisesti kaikilta joukkueilta, ainakin suurimmalta osalta, aidot maalilaulut ja
oikeaa tunnelmaa. 1 kuukausi Whatever it maksaa means. 500 €. Kuka tietää. I'm Blur, iso kiitos 500 giftisubista. Come on, I'm Blur, iso kiitos. Huhhuh. Sitten uusi yleisö reagoi paremmin pelin tapahtumiin ja momentumiin. No joo, siinä on semmonen. Uusi lähetysilme, uudet grafiikat, kamerat ja ottelulähetys. Finland Boy, iso kiitos 2 €. POV, kun sulla on PS4 ja NHL24. Jep. Sitten uudet selostajat, John Buckycross ja Darren Pang. Ei olla no tossa ilmeisesti vähän kuultiin nyt tossa trailerissa, ei dataa. Joukkuekohtaiset pelikirjat, kaikkien NHL-joukkueiden pitäisi pelata enemmän omalla tyylillään. Piti botteenkin olla viisaampia tällä vuodella, ei ollut, mutta jotain uusia pelikirjoja. Parempi joukkuepeli, tekoälypelaajien pitäisi pysyä paremmin viisikon rakenteessa. Mä tykkään tosta pitäisi. Perkele! Tää on näitä Toi perusta, vaikuttaa ollaan hyvältä toi parannettu online AI. GM. Te MP, iso kiitos 2 €. Joo, tuolla online GMillä, siis mun pitää kehitellä joku ihan absoluuttinen content banger liiga. Mulla on jo vähän visioita siihen. Sitten taktiikka muuttuu ottelun aikana. Joukkueet hyökkäävät tai puolustavat eri tavalla tilanteen mukaan. Eli esimerkiksi jos sä pelaat botteja vastaan, ne on häviö, ne laittaa kaikki peliin. Ja ihan pitäisi olla simppeleitä asioita, mutta ilmeisesti tämmöisiä, mitä ne ei ole ennen tehnyt. Ja huttiin valmentajat ja pelikirjat. Joka ikinen äijä nyt! Näin. Perkele! Siinä oli kaikki. Siinä oli chatti kaikki. Mitä mieltä? Eli periaatteessa presentaatio, vähän AI:ta ja eli pelillisesti niin ainakaan paperilla niin ei ole tapahtunut mitään. Et mä en tiedä. Luulisin, että jotain pelillisesti on niinku enemmän muutettu, mutta siis se Connected Franchise, se on se juttu nyt, mikä tässä on. Online GM. Peli samaa mitä ennen. Ei ollut listassa mitään pelillisiä juttuja, muita kuin noi AI:n liittyvät. Alright. Että näin. Miten kukaan voi sanoa tuon lyhyen listan jälkeen vielä W? Niin, no se on se online franchise. Sitä ne on tehnyt monta vuotta. Se on se myyntipiste nyt tänä vuonna. Ei ole PC:lle peli. Mä oon ymmärtänyt, että se on edelleen konsoleille. Mennäänkö tässä sitä, että ei ole NCA:ta vielä? NCA:sta kyllä mä sanoisin, että se olisi mainittu, jos olisi. Eli sanoisin, että ei oo. Mutta joo, BA Prost ei ole mainittu briefeissä sanaakaan, franchisesta ei ole mainittu sanaakaan, muuta kuin tuosta online-franchisesta, hutista, ei mitään. Et, I don't know, paljon maksaa. Eiköhän se ihan uuden pelin hintainen ole. Ei tule ikinä PC:lle tää peli. Niin, se voi olla, jep. Milloin lisää trailereita? Eikö niitä parin päivän välein tuu? Mutta en mä nyt reagoi. Tää on ainoa reaktio, minkä mä tuun tekemään näihin trailereihin. Tosiaan kun ei, toi on se iso juttu tänä vuonna, toi Connected Franchise. Niin. Siinä on se. Kertoo omissa deep diveissa. Niin, jep, se voi siis, ne voi kertoa, mutta kyllä mä nyt sanon teille, tää briefi, minkä mä oon saanut aina tähän alkuun, niin kyllä tässä on sanottu ne kaikki uudet jutut aina. Ja nyt ei niinku ollut mitään niinku pelillisiä juttuja. Mutta katsotaan, voidaan katsoa tästä, yritetään analysoida tätä traileria ihan pikkasen vielä tähän näin, niin että miltä se pelikuva näyttää. Ensinnäkin nämä presentaatiot. Pikkasen niin, no täällä on tämmösiä ihme-showta. Joka ikinen äijä nyt! Joel, iso kiitos 1 €. Come on, Joel. Joel paino. Pelaatko katsoja vastaan franchise? No, katsotaan. Kun se on... Kun tosiaan siinä ei sillä simulaatiolla ole ilmeisesti kauheasti järkeä, jos mä oon ymmärtänyt oikein, että siinä pitää pelaa ne matsit, niin mä oon ajatellut, että mä teen niinku kilpapelaajien kanssa joku liigan. Mä kutsun ite niinku 30 parasta pelaajaa Suomesta ja laitan joku liigan pystyyn. Nyt oikeesti äijät. Näin mä oon Joka ajatellut. ikinen äijä nyt! Yrittää saada vähän price poolia siihen ja mitään. Joel, iso kiitos jälleen kerran eurosta. Tässä on nää muutama peliklippi, niin eipä noista niinku. Niin se on tää presentaatio. Nyt mä yritän saada katsoa vaan vähän peliklippejä, että nähdäänkö me mitään erilaista täällä. Sieltä lähtee one-timeri. Mennään mitään erikoista verrattuna nykyiseen. Onko Jokerit vihdoin NRissä SM-liigassa? Iso kiitos Finland 2 €. No eiköhän se oo, kun ei Jokerit pelaa liigaa ensi kaudella. Kiitos kans Joeli taas 1 €. Nyt oikeesti äijät. K16 oli peli. Mitä, onko? Perkele!
Kitti Joel. Oliko K16? Tää 6-7. Siis, tässä on myyntipiste. Näin myydään TikTok-junnuille tää peli. Vähän 6-7 tohon noin. Jeesus. Oliko 92 Mäkkenä? Nää klipit näyttää suht samalta. Vastataklaus on NHL 26 one-timer. Näytti save-animaatio samalta. Nämä valikot näyttää eriltä. Nämä velikot näyttää eriltä, mut sit niinku... Sit kerrottiin, että se valikko on ihan erilainen online-franchiseessa kuin muualla. Eli mä en tiedä, onko toi se online-franchise valikko, tiedätkö, mitä tosta näytetään. Tämä presentaatio on tosiaan uusi, tästä me ollaan puhuttu. Mut joo, eihän näitä pelikuvaa käytännössä ollenkaan. Tässä on tätä klippiä tästä Connected franchisesta. Dangle Doctor ohjaa San Jose Sharksia. Toi tulee ole kyllä sairas. Joku siis... Ai että, tosta saa kyllä ihan hullu. Vaihdetaan vähän, laitetaan Nick Danglesin kanssa, vaihdetaan Crosby McDavidiin. Tosta tulee ole hauska. Free agents. On siellä free agentteja. Player ad. Mä yritän katsoa täältä. My League, My Team League, All Email, John Carson. Joo, nää peliklipit. Kato Bobby Toronto. Nostiko vähän patiaa siitä? Näin. Mut joo, eiköhän tässä... Eiköhän siinä sitten aika lailla ollut kaikki. Mä vastaan, jos teillä on vielä jotain kysymyksiä tai jotain statementteja, niin mä vastaan vielä pari juttua, niin enköhän mä oon tästä sitten offlineissa. Tää oli tämmönen nopea reaktiolive vaan. Toimivat menut vihdoin. Niin saa nähdä. Kutseja lisätty ja muutenkin kaikki skipataan pelaillessa. Niin, mutta jotkut tykkää niistä tosi paljon. Valikot näytti ihan freshiltä. Joo, noi oli noin online GM-valikot tosiaan, mitä tossa näytettiin. On kyllä pakko ostaa Pleikka 5 suoraan. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Pääsenkö siihen franchise-liigaa? Nove 06, iso kiitos 2,50 sentistä. Rehellisesti tuskin, mutta katsotaan mitä me kehittelen. Oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Ai. Perkele! Milloin tuut renkoon? Löysä 10 iso kiitos 2 eurosta. Milloin tuut renkoon? Nyt en osaa kyllä sanoa. Ei kello ole 32 kaveri, kenen kanssa pelaa. Joo, mutta siis 3-32 pelaajaa. Minimissään 3 pelaajalla sä voit tehdä. 3 kaveri riittää. Tietenkin se on hauskempaa, mitä enemmän pelaajia on. Mitä siinä pre-orderissa tulikaan? Katsotaas. Pre-orderissa tulee... Jos pre-orderaatte pelin, siinä tulee normiversiossa HUT Player Pack 500 NHL Pointsia, 2 World of Shell Double XP tokenia. Ja hei, pelin julkaisupäivä 11. syyskuuta. 11. syyskuuta ja Early Access 4. syyskuuta. Ja Early Accessin saa Deluxe-versiossa, saat 7 päivän Early Accessin, Macklin Celebrity World of Shell Limited Loadoutin, HUT New Wave Celebrity Packin, 4600 NHL-pistettä ja huttiin vaan. HUT Icon Choice Pack, HUT Heroes Choice Pack, HUT NHL Player Choice Pack, paljon huttikamaa. Siinähän ne onkin. Näin, kuinka paljon se maksaa? Siitä ei tiedä. Eiköhän se ihan normi uuden pelin hinta ne ole. Mitäs ne maksaa nykyään? 70. Toi varmasti maksaa 100 sen sit toi Deluxe-versio. Upea hiustyyli. Joo, otetaan tähän liven loppuun vielä. Mä kävin siis tänään vetää. Kaikki harmaat pois. Vähän tossa sivussa vielä, mutta nyt ei oo. Nyt on taas kotoisampi tunnelma, kun ei ole semmoista Game of Thrones Targaryen ihan valkoista hiusta. Mut hei, ei mitään. Siinä oli reaktiotraileri ja siinä oli kaikki uusi. Tosiaan suosittelen seuraamaan EA:n YouTubea, sinne tulee aina yleensä tässä kun tää julkaistraileri julkaistaan, niin sit seuraavina päivinä niin tulee lisää dataa sitten. Uudesta pelistä lisää trailereita ja päästä sieltä sitten kattoo enempää. Mutta online, lyhyesti taas online GM-mode. Se on se iso uudistus ja presentaatio tälle vuodelle. Mut hei, ei mitään. Huomenna mä oon tässä livessä kello 15. Mä yritän yhdellä kädellä voittaa pelejä onlineissa NHL 26. Siitä tulee ihan mielenkiintoista. Ruvetaan menee kanssa vähän viimeisiä livejä tämän NHL 26 osalta. Ja sit mä oon elokuussa ajatellut pitää vähän breikkiä, niin kun toi uusi NR tulee. Niin kun
liveen kannalta. Mut nyt oikeesti äijät. Joka Nove! ikinen äijä nyt! Iso kiitos 250 sentistä. Oisko Pendo NHL 27? Katsotaan, onko ne niin realistiseksi saanut tää homma. Mut hei, ei mitään. Huomiseen ja kiitos kun katsoit. Näkemiin.